Wow. What the? Activate mag. Tuokaa magneettipukengät. Mitä tapahtuu? Pitääkö tossa mennä vai? Joka jää näköisesti. Oho. Niin no. Chief's down there. Yeah. Mä hyppään. Mitäs nyt vetää tää ground pound? Kato, katsokaa. Katsokaa kun mä hyppään, pystyy leijuu ilmassa. Mene eteenpäin. Jee. Mä kuolin. Vähän nopeetempi. Noniin. Noniin, mäkin kuolen. Kaikki kuolee. No mä tipuin alas tää. Vittu toi mun ruumis vaan lentää saatan. Joo, Kuulen tätä. No ihan sama. Like standing on the side of a skyscraper. This is ja mistä bad. johtuu? Ai niin tässä on tää turbo. Chief's down there, huh? Täällä pystyy tehdä ilmassa tolleen sivulle. Painaa sitten turboa ja sitten. Tai ei se mikään turbo oo, mutta. Kuitenkin. Crawlers ahead. Hei mä tipun. Älä tipu. Älä kuole. Didn't come all this way to get killed now. Älä oo. Move faster. Ai niin, Ei älä mä oo. pääsin. Mäkin pääsin. No mä oon vielä elossa. Mä pelastin. Watch your step. Try to stay near. Hei mä tipun. Nyt ei Tää on se vaikein. checkpointti. Mä pääsin. Joo, päästiin. Vai Mä tipuin ja silti mä en. Mihis nyt tiputaan sitten? tonne planeetalle. No niin. Peluusi. Kilometri korkeudesta. Tämä todella. Is this the right place? Ollaan ylhäällä. Me ollaan. Exuberant. Mikä? Kuka on exuberant? Ja toi pikku robotti. Ja se on monitor. Monitor of the Genesis installation. Hello, I am C3PO human relay. Katsokaa. So this is the right place. Katsotaan. Also come to stop Cortana from cleaning the mantle. Nonni. No niin. First piece upon Granaatti. Ai vittu. the threat of death Kuka will sitä perish Ettikää nyt se the G. preservation of life. Miks tää lakaa tää Access puhelu your täällä? communication systems. Haloo? By the way, Halo. En mä tiedä. Halo. Mulla sun Mulla hiljeni äskeisen- kaikki. Yes. Tällä. assume it will be of use to you. Vivi. Mitä tankki? Hienoa pelaamista. I found it among the detritus of Guardian 3209's arrival. The Guardian slip space bubbles are bringing Ai. a considerable Ai, amount of ai. rubbish from their origin planets. Kuuluuko mitään? Halo. Right? Let's give him one. Haloo. Huono. Halo. pelataan haloa. Haloo? Halo. Access data. Can't hold out forever. Help! Pitäisikö mun soittaa teille uudestaan vai meneekö kaikki sekaisin? Kun mua kuuluu ihan hyvin. Mulla aina välillä ei kuulu mitään. No, koitettu. Nyt ainakin on ihan ok. Why has she called so many? A single Guardian can effectively police a solar Älä system. nyt soita This uutta. show of force is unsettling. Sorry, police? Enää. Show of force? Tuusa. Varokaa. Guardians Mitä? like the Forerunners enforce peace on the lower systems. Your vehicle is not coping with the Räjähtiks stress of combat. Mä tiedän, vittu nää puheet Genesis's menee niin eri. defenses are targeting the invaders. Joo. Unfortunately, the defenses will Tuo on hyvä video. Ja break. Ammustamme Ammustamme toi rei. Between Warden and Cortana, most of my administration privileges have Meidän been tankki revoked. palaa ja But sillä on Warden, tykki. I still have control of Ja some tankki aspects of palaa. this facility. Paleltu. Meidän tankki paleltuu. I know just how to break a ghost. Tackle down. Kaikki kyllä. Best never. Target is down. One down.
Tosiaan tommonen ilmamaalus ammus. Ai se ampuu meitä, me kuollaan. Please be more careful. Aha, That is hai- the only ei. one of those Oh, weapons nice. that exist on Genesis. Me kuollaan. Johan. Ketä se nyt ampuu? Warden is going to notice this commotion. Be quick. Tai no. Kiitos ajatuksesta. No niin mä sain sen. Ootteko te kaikki kuollut? Auttamaan. No ei Ei sit. tuu. Missä mä oon? No voin Mä mä oon täällä kerkyy. Tanaka's out. Hold the line. Missä mä oon? Up you go, Locke. Mä saasin tänne tankkiin. Jaa, te ootte täällä tankissa. Joo, mä saavutin. Jaha, Mulla on mun light rifle, missä se on? Juhani, kääntyttekö Takas. joku? No. Missä on mun light rifle? Apua! Ja go. Apua! Kattokaa nyt tää tankki. Tää varmaan on just. No niin. Totta kai. It's really Mikä a se oli? magnificent planet. It's usually less busy, quite lonely Sami actually, seikka. but Mikä magnificent. siellä on Sami? Hei, Inteli ja... Knightti. No niin. Sami etsii inteleitä ja... You're performing Puerotka. admirably, I think. Ota Sami se There's aina. less of them now than there were, which I assume is your objective? Oh no. With the vehicle disabled, you'll have to rely on your Se on combat kauhea kasa niitä. Mitä vittua? Eikö toi nyt saatana kuolos? Ja se on siinä päällä. Varo. 10 sekuntia. Ei oo kyllä pitkään aikaan saanut valita noita hahmoja. Joo. Ai siellä on semmonen tykki. Ja ei se tehnyt mitään, vaikka se osui muuhun. Tiedä mikä se oli. I must You admit, were I do done. find this rather exhilarating, in spite of myself. Juhani on pelasti. Mikä mua ampuu takapäin? No niin mä kuolin, mä Help! Need kuolin. help! I need help here. No, se on myös. Help me. Juuson äänet lakaa, ei muida. Niin, Need Ei voi mitään. kun mä oon sinne kuollut. help! Ai, no mä oon kuollut. Mä oon kuollut. Joo, mä huomasin. Niko. Sami ei kerkeä. Varsinaan toi tykki. Ja Knightit ja koiheet. Koutuu helposti toi tykki, kun sitä vaan ampuu. Mm. 5 sekkaa. Hyi. Joo. Saisko jostain vähän asettaa? Ei. Jaa. Humanity has not changed much since last year caught Walk the Stars. You are as deadly as Täällä on ever. enää mitään. Aha. Karbineita on kauhea kasa kyllä. Toi ei ollut I will viisasta. open this. Missä on karbineet? Täällä missä mä oon? Tossa. Hei! Ne tuukaa boostaa tänne ylös. Follow me. Missä sä oot? Täällä, Häh? takana. Oikealla. Mä en ikinä näe. Knightit Hypin saa. täällä. Hypin täällä ylhäällä. Jaa, siellä. Tulkaa boostaa mut tän. We lost Buck. Fall back. Eikö sä pääse sinne? On ainoa, joka täällä noita knightteja vastaan tappeli.
Joo, Ei sitä tapella saatan. Mä vaan siellä mitään spawnasin ton. Ei siellä mitään. No niin, nyt kaikki lähtee kun mä tuun. Joo. Mä menen tänne. No, Follow me. fuck, täällä on näitä niin paljon. Täältähän on hyvä ampua näitä. Mä kuulen mun oman puheen välillä. Vähän jäljellä. Tosta ei pääse enää. Pääsit. Ei nää pysty ampuun tänne ylös. Mikäs tässä? Mikä siellä on? Oho! No niin. Kannatti tulla. No missä ne on? No, onks ne... Oi, jostain. Jahalla vie tuolla. Oi! Ja onks siellä enää? Fuck. Mä Tää on toisella puolella. Sieltä. Oi vittu. The gateway is almost ready. Hurry! Where's the gateway? It is a bridge between the domain and Genesis. Within that Miksi ei täällä ylhäällä Mä ikinä yksin mitään? born into the physical world. Me se seikkaillaan tai ylhäällä. No niin. There, the gateway. More Covenant! Cortana has had the other humans wandering in circles Katsokaa within the täällä. gateway facility for some hours. She is preparing for something. What is it? Katsotaan tää. Vittu, Ei se että pysty lakaan pölliin. on jäänyt. Jumalauta. Ei tuu mitään. Varmaan tulee hyvät videot. Luusa vaan puhaltelee Need help over here! Joo. Ei tuu mitään. I need some support! Ei tästä Varanko. tuu vittu yhtään mitään. Hyppääs nyt sinne kalliolle. No niin. Oho, nyt mä tipun alas. Ja mä kuolen. Aha. Tossa on Intel. No mäkin kuolin. Saiko sä Samis? Ai ai. Hyppäs hakee. Cortana has had the other humans wandering in circles within the gateway facility for some hours. She is preparing for something. Just Liukuu what vaan. is it? Tuhokkaa se. Ghost has me targeted! Mä oon maassa. Juhani, mä oon tässä sun takana. Tässä kiven kolossa maassa. Miten tää nyt pääs? Yhtään. I Tää. never Kaikki come aseet. before. This is rather distressing and exciting. Tuossa on sink. Sillä sais noin tuhottu. Thanks, Spartan! Vara. No niin, reitti tuhos. Mitä? Joo. Eihän se tuhoudu millään. Eikö kukaan vittu tulla herää? Mä oon kuollut. Mä koitan tuota pansia. Noniin. Appreciate the hand! Saatko sä Sami se Intel? Sain. Their break is in trouble! Missä Sami on? Up and at 'em, Locke! Yeah. Nyt karkuu. Oli huono idea. Mä oon maassa, älkää tulko tähän. Ei tuu. Kukaan Tanaka's out! Hold the line! mä spawnaan, niin mä saan ainakin vuoteen.
Jätkää kuolko. Lost lock. Mikä Fall se back and oli? regroup. Älä Juuso kuolee. Ei. Suojat. Spavnasi heti. Checkpoint. Osuuko Samiin suoraan toi reitti? Tais osuu. Tarvis plasmapistoolin sais ton reitin pysäytettyä. Miksi mä kuulen mun oman puheen koko ajan? Sulla toinen mikki päällä siellä koneella. Ei. Eikä mä oo Mulla lähellä. ainakin tulee äänet Tietokone. kuulla. Range distant. Bet it can't take it. Mistä mä saan plasma? Reittiin ei pysty seuraamaan tällä singolla. Muuten voisi ampua. Noniin, ammuin turhaa. I can see now why the Yeah, warden so- is troubled by your presence. You're quite Ampukaa destructive. ne. Voi sniper rifle. You may want to hurry. Sniper rifle. Cortana is attempting to activate several high-level Takaa toi. communication systems. Lai. Very little. Not enough. Almost none, Assos in fact. Forerunner konsoli. No niin 5/10 ja Karbin. Mitä? BR. Battle rifle Mitä? mine. Ei kyllä kauhean montaa panosta. Miten se kuoli noin Sam. Mä ammuin sitä 2 kertaa snipulla. Niin, keltaisia osia. Mä ajattelin, että ei se nyt Karpinella kuole noin nopeasti. Kun on tykki taas ampukaa siitä. Mitäs tossa alhaa Knight? Sekin tuhoaa. Sami ampuu tuolta kaukaa jotain. Knightteja muutama siihen. Ei. Vittu BR Varkaa. tappui nyt en pano. Joo. Fantomi toi reitin tonne kauas. Siellä on näitä lentäviä aluksia, siellä on tykkiä, täällä on knightteja. Varmaan Ei 10. vitsi, joka puolelta. Ai täällä on näin paljon. Ei kannata tulla. Ai, mä oon jumissa. Wow. Mulla on enää 2 panosta. Mulla ei ole panoksia ollenkaan missä. Mä sain toisen naiteista. Oh, väärää Ammuin sitä suuntaan. kans. Sitä samaa. Joo. Laska. Atteri. No nyt loppu panokset. Mulla on muuta kuin skatteri. Mulla ei Mä yhtään pois mitään. Mennään setti. Skatterilla on vitun mukava koittaa ampua tonne ohi kauas. Joo. Close. Mä menen tällä splatteeraan. Joo, Ei mulla mä ase. taisin jättää yhden koulutuksen. Joo, se on. Mitäköhän tästä tulee? Ei mitään, ei niitä pysty splatteeraan. Pysähtyy vaan kun seinä. No eihän se silloin viimekskään siinä Joo. ekoissa kentissä kun me yritettiin. Hei, täällä on taas tämmönen asevarasto. Hydraa ja karbineen pano. Tosin mappi. Tullaan tän. Oho. Fall back. Joo. No niin. Tässä on tota niin plasmakasti. No, Ottakaa joku. Älkää ottako. Aha. Mä oon kuollut. Älä Sami sitten. Joo. Älä Sami koita splatteerata, kun ei niitä pysty. No niin, nyt on Oi, taas missä pano. päin ne on? Jes, mä tuhosin. Joo.
Otetaanpas en mä halua. Haluuko joku tää Incineration Cannon? Forerunner bazooka. Ottakaa se. Se hävis jo. Mennään eteenpäin. Täällä on reitti. This way, straight Jaha, ahead. nyt se jäi matkan varrelle. Taking raid No niin, mä fire. kuolin. I'm down. Mä oon täällä Get ylhäällä. off, Vale. I'm up. Thanks. Mitä tossa? Sakin on joku ase. Joo, Partan siinä on. laaseri. Ja Asses. Locks out. Hold and regroup. Aha. Tuhopas 6 siitä. kautta 10. Joo. Oi. Kaikki kuoli. Paitsi mä odotin. Ai se on no. Jaha, Juuso otti heti. Ei, Spartan ei se laaseri. olekaan enää sit. No haluuks sä kun se tuhoutui jo? Ei. No sinne jäi Haluun yksi. sen. Ai, Mitä? kuka vittua jo? There's supposed Oliko to se be a Sami? bridge here. One moment. Ai, ei. Nikokin kävi lyömässä. Sekä vitussa se mun työ. Oh, Mikä tykkää tässä? Täällä se most on. exciting. Ai tämä Come tää. on. Ei En en mä mä tiedä, tollasta mitä se paskaa okei. Ei kun tässä se on. Ei kun taas sautari. En minä sä vittu tiedä, ihan meinaat? sama saatana. Antaa olla, mennään eteenpäin. What are you waiting for? The bridge is fixed. No niin Sami, Hurry, humans. melkein The lelsit gateway tonne is alas. Vardeni Eternal taas kerran. The warden has found toivon us. Oh. No niin, ja mä kuolin noille tykeille. Kaikki He is very tenacious. Mulla on ollut Spartan Why do you laser. help the Ancilla? It is not Sami protocol. on It is ainoa not hengissä. right. Se vaan kruisailee. Älä mene liian kauan. ai vittu! Aiot saatana mun päätä kun mä spavnasin siihen sun eteen. Combat is quite exhausting Otetaan to nyt watch. plasmakasteri. I'm constantly worried you are about to die. Plasmacaster. Se Spartan laseri olis nyt aika makea. Se on siellä sillalla. Mutta pitäis ne tykit saada tuhottua aikaan, että sinne pääsee. No ne tykit nyt tuhoutuu helposti. Pari kertaa Vardeni on siellä. VM:llä Ai, Be tuhous. careful. joo. Ja alle sekunti kun on siinä tulessa niin kuolee. Joo, vie yhteen. Joo. Mä en enää kato sinne yhteen. The Ancilla would not exist without the humans. To refuse them, Jahu. it is madness. Tuli suoraan. Ampukaa sitä Vardenia. Noniin. Juhan. Ampukaa. Warden. Focus on that thing's back. Nyt on vähän paha tilanne, kun tässä on silta välissä. Ei. Kiitti. Ampukaa sitä. Noniin, juu. Ai. Selkeä. Joo, mietin, että mikä se on. Haha, siitä sai. Hyvä toi ghosti. Loputtomat panokset. Nyt se. Joo. Ai. Fantastic. Se I'm se so happy. Ja olis tää Spartan laaseri. laaserikin But vuotta. still, the warden Onko? is Vittu Sami melkein taas on täältä This saa. late in her plans. Noniin! Second Cortana Noniin. is a gift. Vittu. Heitä nyt se ghosti helvettiin. Joo, Jossi. Opettajalle. Hui. Ui, ihan kännissä. Joo, täällä on kuolleita hunttereita. Access datapad taas kerran. 7/10. Cortana still blocking the comms? Indeed, but I can assure you that the humans are still in the gateway.
Siis mihkä? Leijona kuningas. Joo. Varden taas. Siellä. Joo. Watch for snipers in the back. Mä en edes näe sitä. Jossain kaukana. Aukko tulee. Checkpoint. Oi! Selän takana. Ylhäällä. Varokaa. Ylhäällä. Joo, Joo, se näköjään. on. No niin. Naitteja. Äkkiä vittu. The answer. Mä oon vastattaus kaikki. Systems failed! Asset Ne tulee kohta Need help over here! molemmilla puolilla. Ja se oli already found. Mä Mitä? Ois paukka. Mitä? Tuhokkaa se. Älkää kuolko siitä. Humans, watch out. You're surrounded. Well, what'd we do before we had her around to point things out to us? Paranna Juha. Niin. Siinä se on. Siinä se on. Noniin. Liiskas mut voitakin. Save conditions. Mä haen tuon answeri. Se on nyt jo siellä selän takana ylhäällä. Mä koitan karata tästä. Tottakai nyt joku. Juhan. No, ei mitään sitä. No ei nyt biitti oikein jäädä ton. No, mutta mä olin, no. No kyllä mä näin, että se Tulkaa. olis maassa. Joo. Mennään kaikki ne johonkin yhteen kasaan, että ei olla yksin. Niin. Noniin, se tuli tänne. Mulla on joku superspesiaaliase. Super special. Joo. No Mennään vittu yhdessä. melkein taas. Ajuttaa. Mihin ne muut knaitit? BR. Täällä on Apua, railgun. mikä se ääni oli? Noniin, käytä sitä. Mitä sä nyt pitäis tehdä? Mennä katon. Checkpoint, niin voi ainakin mennä. Ai, Mitä vittu? minä tiedän. Rakas tulee. Mikä tuo? Naitti tulee ainakin tossa Nikon Well, what'd we do before we had her vieressä. around to point things out to us? Apua, musta aukko. Sainko naitti? Sami, oikeesti varo nyt vittusen kautta. Sinä edessä. Vittu sä tyt ihan koko aika eteen ja nyt melkein kuolee. All good, Buck. Se on vaan Oikein. lautaa Jaa. niin. Hei, onks täällä Varokaa se on. Täällä on kaksi noin. Oi! Mikä siellä on? Mitä kaksi? Minä. Naitti. Tää on vaan loppupano. Musta aukko. Oh. Help me. Direct hit. Ai ai. Rakaa. Niko siellä missä saat, niin onks siellä sitä varten, niin En mä näe sinne kunnolla. ai! Ampuu tuolla paljon parantakaa mitä. Maan. Juhani. Careful, Oi. Buck. Ai. No älkää nyt kaikki kuule. I'm up. Thanks. Ampuu tuolta kauheen. Mikä mä Se on kaukaa. Mä sain sen sieltä kaukaa, joka ampuu kun niitä Joo. räjähtäviä. Täällä on niinku checkpoint. Oh.
No niin, siellä Vardeni. Samisa köniin. Fall back and Ai regroup. mikä? No niin mäkin kuolin tähän. Keep it up. Missä te ootte? Mä oon kuollut. Juhani. Karkuuka. Systems are off. Jaa. Musta aukko. Joo. Tää checkpointti tuli tossa äsken. Se on. Se spawnaa tähän näin just. Tää vähän varra. You've injured him for certain. Keep it up. Mistä? Ai. Varo Kaaknait. Älä nyt niinku... Checkpoint. Ei sen tän taakse. Se Vardeni on täällä. Oi! Tää herä. Ai musta aukko tulee. Appukaa tekis. Kato. Se vähän damakea. Joo, se on ottanut tässä koko ajan damakea, kun mä oon ampunut tällä reilta, niin... No niin, Niko. Mikä se on nimi? Niko Fantastic kuoli. job, humans. Apua The world musta is aukko. furious. Got you, Buck. Menee Box viimeinen out. reilta, Hold niin... and regroup. Oh. Joo. Nyt tappaa. Aha, päästä. Apua. Mä menen vähän kauemmas karkuun. Mä oon... Kilve takas. Mikä tuossa mun takana on? Buck's out of commission. Pysynkö tässä vai menenkö vielä kauan? No niin, mä pääsen aina takaisin kaikki. Checkpoint. Siellä se on. Siellä on kaksi noita vardeneita. Ai! Heavy What? damage. I'm down. Thanks, Miten me Guardian. verretään kahdessa? Joo. Me pärjät. Nikon. Kilpajuoksu. You're good. Siellä se. Oho! No niin. Vitsi mä lensin voltiin. Mä en kuollu edes siihen. Apua! Vain. Oho. Musta aukko tulee. Sami. Ai. Hmm. Mä en huomannut. Miks te juoksette sinne, saatana? Fall back. Tai rippuajas. Suojassa kuollut. Hyvä suoja. No mä olin ottamassa asen. Missä se toinen? Tossa. No niin mä kuolin koiralle. Systems Varakaa. failed. Niko tänne toiseen suuntaan. Help me. Need help. Näin. I'm up. Thanks. Mitä se huutaa? Aivan kuoli Heikki Sami takana. Checkpoint. Ai. Se toinen menee. Siihen se on.
Se tulee! Pitääkö noitakin apua selvä? Throwing a grenade. Niin. Kuoli. Your fighting skills are Ai, Hei, tuohon tykkää ja tuli rokaa. defeated. At least these buddies will be defeated. Warden himself. Hei, Oh, Sami, ignore me. vasemmalla, You're doing vasemmalla. wonderfully. You've almost done it. Keep fighting. Noniin, Sami kuoli. Varo Niko. Mäkin kuolin. Mäkin kuolin Mä oon siihen tässä jo. vieressä. No, Tapas se koira. Voitte kyllä ne mun kaikki homot sun muut sensuroida videolla. Oon mä sensuroinutkin jo. Oho. Mä rupesin miettimään, No, että miksei mitä tää kaikkea osu? mä oikein puhun näissä, niin ei tarvitse kyllä. Mistä sulle tuli mieleen? Tuli vaan äkkiä mieleen, mitä kaikkea mä oon puhunut tässä. Oon ottanut kaikki homot pois. Kaikki, mitä mä oon huomannut. Mä en ottanut Mä oon mitään. niin rasisti, etten mä halua mitään homoja videolla. Niin, että kun mä oon sanonut homo tai jotain muuta videolla, niin kun jotkut eivät tätä minun homohuumoriani oikein. Kaikki. Miten se osui siitä? Niko. No kun seinällä. Tykki tuhoutu. Checkpoint. Ai. Se ottaa damakeen. Nyt sillä on taas kilve. Noniin. Joo. Perfect. The warden is quite humiliated, I assure you. Okei. Hyvä. Oh, warden is not a robot. I thought you understood that. No mitäs nyt? Oi, oi. There, get him. Tää missioni tehty. Chief! Oi vittu. Chief, please, wait. Hei, nyt rauhallisesti. She's dangerous. Ja rauhassa. I know. You don't have to do this alone. We're here to help you. Vai puhuu Kohta vielä kauhea sekon tappelu. päälle. You're too late to do anything. Cortana on pahin. Cortana. No! Mitään ei tapahtu. Oh no. Oh no. She should not have brought him so close to her. This will push the warden past all restraint.